No niin, morjesta. Meikäläisen nimi on Jontola, sen näytyvä tulla uuden videon pari. Tämä video on aina. Me eletään vuotta 2021 ja on vieläkin kiusaamista. Mä en taju, miten ihmiset jaksaa kiusata vuodesta toiseen. Eikö ne ikinä kyllästy siihen kiusaamiseen? Varsinkin jos on turha päivä kiusaamista, niin eikö ne tajus jo lopettaa, jos ne turha päivä kiusaa, niin mitä järkeä kiusata on? Ja kumminkin me edetään 2021 vuotta, ja mä en edelleen tajua, että miksi vielä on nettikiusaamista tai ylipäätään se aikaan kiusaamista. Ja outo juttu. Joo. No, ei voi mitään. Jonnet on Jonne ja kyllä. Tähän kiusaamiseen pitäisi kyllä puuttua. No, ei voi mitään. Jonnet on Jonne. Ja niin. Se on moro.